Hei, minun nimeni on Marko Ekvist ja helmikuun 11. päivä tuli kuluneeksi 29 vuotta siitä, kun muutin Helsinkiin. Olen siitä nähnyt Helsingin eri kasvot 3 eri vuosikymmenellä ja kerryttänyt kokemusta siitä, miltä tuntuu asua, tehdä töitä ja vaikuttaa Helsingissä. Olen ollut aktiivisesti mukana yhteiskunnallisessa toiminnassa ja tunnen Helsingin vahvuudet sekä haasteet niin asukkaiden, yritysten kuin yhteisöjen näkökulmasta. Minulle on tärkeää, että päätöksenteossa kuullaan aidosti kaupunkilaisten ääntä ja että päätökset edistävät kaupungin elinvoimaisuutta ja asukkaiden hyvinvointia. Arvoihini kuuluvat yhdenvertaisuus, vastuullisuus ja yhteistyö. Haluan olla rakentamassa Helsinkiä, joka on kaikille asukkaille turvallinen, ympäristömyötäinen ja mahdollisuuksia tarjoava kaupunki. Uskon siihen, että kestävät ratkaisut syntyvät, kun rohkeus uudistua yhdistyy vahvaan paikalliseen osaamiseen. Toivon voivani tuoda tulevana kaupunginvaltuutettuna esille konkreettisia ideoita siitä, miten voimme kehittää Helsinkiä yhdessä entistä paremmaksi paikaksi elää ja vaikuttaa. Kiitoksia.